Tänään olisi vuorossa Foxin Transfer satulatolppa-asentaminen. Tolppa ja liipasin tulee eri paketeissa. Ideana kai on se, että liipasimia on erityyppisiä. Mä päädyin tähän tämmöiseen, mitä Fox sanoo, yksivaihteisen vivuksi. Eli tää tulee sinne vasemmalle puolelle tangon alle. Vipu käyttää ihan normaalia vaijeria. Itse asiassa tässä pitäisi olla, täällä on ruuvilukite täällä vaijerin päässä. Ja se klunssi tulee sinne satulatolpan päähän. Tää on just toisinpäin kuin missään muussa satulatolpassa. Tämän pitäisi nyt olla sitten asentajaystävällinen. Itse tolppa tavallisen näköisellä 2 pultin satulakiinnikkeellä ja sisäisellä kaapelin vedolla. Tähän pyörään tulee nyt tommonen 30.9 ja 6 tuumaa liikerataa. Pakkauksessa on tietysti ohjeet. Ohjeita ei sanoo. Pikainen mallinnus sanoi, että ainakin toi tolppa menee riittävästi rungon sisään. 564 grammaa pelkkä tolppa. Vaijeri 15 grammaa. Päätykorkit 65 grammaa. Vipu siihen mukaan 92. Ja tolpan kanssa koko systeemin paino 656 grammaa. Satula on irti vanhasta tolpasta. Ongelmaksi muodostuu tietysti se, että on ollut tapana pitää pyörää kiinni tuossa telineessä satulatolpasta. Tiukkaa tekee tämän pyörän kanssa, mutta onnistuu se näköjään näin. Tässä on ilmeisesti joku kuljetussuoja. Aivan, eli täällä oli jemmassa tää vaijerin toinen pää. Se mitä ilmeisemminkin asennetaan tähän hahloon. Foxin tolppa siis asennetaan sillä päin, että tää vaijerin klunssi tulee tänne tolppaan. Ei vipuun niin kuin muilla merkeillä. Se pitäisi nyt sitten helpottaa tämän vaijerin vetoa paikoille. Katsotaan. Tämä pieni klunssi, mikä tuohon vaijeriin tulee, mikä oli siinä tolpassa mukana, niin se täytyy pujottaa tänne paikoille. Toinen vaihtoehto olisi käyttää tässä jarruvaijeria. Mun mielestä jarruvaijerissa on tämmöinen toisen tapainen tämä klunssi. Näin, vaijeri on kuoren sisässä ja sitten kruunu on sisään. No. Ja tolppa on paikoilleen. Suurin piirtein tohon kohtaan se luulisi asettua. Ensimmäisessä asennuksessa mä oletan, että tää voi olla tossa ihan jarrussa kiinni. Ei tuu liian lähelle sormia.
Mukana tuli oikein tämmönen Meyerin päätyhattu. Jotta se satula menisi vaateriin, niin otetaan pyörää alas. Tässä kohtaa säädetään penkin korkeus. Saadaan klemmari lukittua. Siinä se nyt olisi. Meyerin kiristykseen ei kannata käyttää tämmöistä pallopäistä avainta, vaan ihan tämmöistä perinteistä. Tuntuu olevan tosi pitkä se puu. Silloin sen saa riittävän kireä. Eli tämmöistä ihan tavallista avainta. Meyerin vetojahan tästä tulee tietysti lisää. Nyt näyttää vahvasti siltä, että runkoa täytyy suojella. Noin 2 Meyeria tosta vedetään nipparilla yhteen. Silloin se pysyy vielä aika siistinä. Sitten koeajolle. Pikaisen koeajon perusteella vaikuttaisi siltä, että tolppa on täysin äänetön, minkäännäköisiä narinoita ei kuulu. No, se on toki uusi vielä. Näkee sitten, kun sillä on ajettu se 1 vuosi, että on se vielä värinätön. Minkäännäköistä klappia ei tunnu tässä penkissä, ei kiertoklappia, ei sivuttaissuuntaista klappia. Sisäänpäin painuminen on pikkusen tiukempi kuin esimerkiksi kovassa levissä. Ja sitten tätä ylösnousun nopeutta pystyy tästä vivusta säätelemään. Tuossa levissä se tuntuu olevan suurin piirtein on-off. Semmoinen ongelmahan tästä satulatolpasta nyt tulee, että tätä pyörää ei saa käytännössä mitenkään kiinni tuohon Park Toolin korjaustelineeseen. Tää väli on liian lyhkäinen. Yläputkessa menee vaijereita, takarengas on niin lähellä tätä satulatolppaa, että siihen väliin ton kiinnikkeen sovittaminen on vaikeaa. Lisäksi simppelin pyörän ulkonäköön tuli 1 vaijeri lisää. Se ei ainakaan paranna tämän pyörän tyylikkyyttä. Sitten yksi mikä näissä satulatolpissa monesti on, niin pyöriä ripustetaan tästä satulasta roikottamalla. Tämä ainakin lyhyen aikaa pysyy paikoillaan tässä, eikä lähde venymään, niin kuin kovas levi tai reverppi tekee.